Mä oon Ilmarisen Vesa Trainers Houselta ja kerron nyt tarinan 7 luvusta. Ja se tarina kertoo siitä, että mikä merkitys verkolla, netillä, sähköisellä kanavalla, internetillä on yrityksen liiketoiminnalle. Ja se tarina menee tällä tavalla, että se minkä takia liiketoimintaa kehitetään ja minkä takia Trainers House on olemassa, niin kysehän on tietysti euroista. Se, että mistä Trainers House on kiinnostunut, on siitä, että kuinka saadaan asiakkaan liiketoiminta kasvamaan. Ja silloin nämä eurot on joko kate-euroja tai sitten liikevaihtoeuroja. Ja tietysti se, että jotta tähän päästään, niin hyvä kirkastaa, että mikä se kasvuidea on, mikä se kasvustrategia on. Täällä Trainers Housessa uskotaan, että kasvu tehdään ennen kaikkea myymällä. Ja myyminen taas kulminoituu myymisen prosessiin. Ja jos myymisen prosessia katsotaan, niin siitä löytyy ainakin 4 tämmöistä keskeistä kohtaa. Ensimmäinen on tietysti se, että pitää löytää potentiaalisia asiakkaita, liidejä. Pitää olla tapaamisia niiden asiakkaiden kanssa, jossa se asiakas saadaan vakuuttumaan siitä, että tämä on hyvä juttu. Sun kannattaa olla tästä kiinnostunut, sun kannattaa tämä hankkia. Oma taiteenlajissa on tietysti se, että kuinka saadaan aikaiseksi kauppaa. Kuinka saadaan asiakas ottamaan kynä käteen tai klikkaamaan oikeaa nappia ja että kaupat syntyy. Ja sitten sen jälkeen se, että kuinka sitä asiakkuutta hoidetaan, kuinka sitä asiakasta palvellaan ja niin päin pois. Ja yrityksissä on tietysti ihmisiä, jotka tekee tätä kaikkea. Jotkut on myymälässä, jotkut on call centerissä, jotkut on kentällä, jotkut voi olla erikoistuneita asiakkaiden palvelemiseen. Ja mitä Trainers House tekee, niin on valmentaa näitä ihmisiä myymään taidolta ja asenteelta, valmentaa johtoa johtamaan myynti- ja markkinointivetoisia yrityksiä. Että sitten Trainers House tarjoaa välineitä, jotka vie sen hyvän myynnin taidot sinne arjen tekemiseen systemaattiseksi. Esimerkiksi vaikka myynnin johtamisen järjestelmän plan. Mutta tässä tämän päivän maailmassa sähköiset kanavat on yhä isommassa roolissa. Vaikkapa auto-ostajista Suomessa yli 90% on käynyt verkossa ennen kuin ne edes näkee niitä myyjiä siellä myymälässä. Ja nyt se, että mihin rooliin tämä verkko kannattaa kussakin yrityksessä laittaa, niin sen rooli voi hakea 7 liiketoiminnan luvun kautta. Jos otetaan ensimmäinen luku, mihin verkkoa voisi käyttää, niin on se, että jos ajatellaan, että ihmiset etsii tietoa verkosta, vaikka se auton ostaja, vertailee, hakee muiden asiakkaiden palautteita, käyttää erilaisia vertailutyökaluja ja niin päin pois. Mitä siinä syntyy? Siinähän syntyy de facto lead. Ja jolloin se luku, mitä voisi hakea, niin voisi olla esimerkiksi 1000 liidiä kuussa. No mitä niille liideille sitten tehdään? Niitähän voi viedä eteenpäin sähköisesti, olla vaikka uutiskirjeitä, tai niitä voi viedä se yrityksen call centeri soitettavaksi ja sopia niitä tapaamisia. Tai Trainers House voi tehdä sitä palvelua. Sovitaan vaikka 100 tapaamista myyjien kalvilla. Tässä on yksi logiikka, johon verkkoa voi käyttää. Vaikka esimerkiksi Nokia Siemens Networks, Nokia-yrityspuolella, ylipäätään B2B-toiminnasta olevat yritykset. Melkeinpä ja monella niin tämä on se tärkein mittari, mihin verkkoa käytetään. Toinen luku plus 20 miljoonaa euroa liittyy siihen, että jos niillä asiakkailla voi myydä siellä verkossa, niin myydään. Ja tässä on sitten tärkeää huomata, että milloin tämä on plussaa. Ja se on plussaa silloin, jos saadaan lisää myyntiä uusilta asiakkailta tai saadaan olemassa oleville asiakkaille lisättyä sitä myyntiä. Tästä nyt voi olla vaikka esimerkki postimyyntiyritykset. On ollut enemmän perinteisesti naisten juttu. Naiset ovat ostaneet postimyynnistä, mutta jotkut postimyyntiyritykset on tuonut kodielektroniikkaa valikoimiinsa, lähtenyt markkinoimaan niitä verkon kautta ja saaneet miehet asiakkaaksi. Tai sitten vaikka, jolla on autettu suomalaisia design-yrityksiä kansainvälistymään
pääsemään johonkin uuteen maahan, kun se, että perustaisit sinne myymäläitä ja myymäläpaikkojen saaminen on vaikeaa. Verkon kautta sinne markkinoille pääsee helpommin. Tai sitten vaikka verkossa toimii tämmöinen long tail-vaikutus, eli se, että niitä harvemmin ostettuja ostetaan suhteessa enemmän verkon kautta. Myös se voi olla yksi logiikka, jolla sitä lisämyyntiä haetaan. Ja sitten kolmas luku, 40%. Itsepalveluaste. Tämä voi olla sitä kauppaa, että kaupasta ei haetakaan verkon kautta lisämyyntiä, vaan sitä, että asiakkaat ostaisi itse verkosta. Tästä nyt vaikka matkailualan yrityksiä varmaan Suomessa ehkä tunnetuin Finnmatka, joka myy tällä hetkellä vuonna 2008 niin vähän yli 60% verkon kautta. Tai esimerkkejä operaattorit pyrkii kasvattamaan itsepalveluasta. Asiakkaat ei soittaisi osoitteen muutoksia, vaan ne hoitaisi sen verkon kautta. Tämä voi olla sellainen luku, jota verkon kautta voi lähteä tavoittelemaan. Onko tämä sitten 40% tai onko tuo 20 miljoonaa euroa tai onko tuo 1000 liidiä, koska se on oikea luku, niin se on sitten tietysti seuraava asia.